Ja näin alkaa tämä vappuautoprojekti edistymään, eli sieltä on nyt rengas irti, siellä on vähän tuommoista betonipönkkää alla, tai mitä toi on, tiiliskivipönkkää, ja sitten on vielä tunkki siellä tukena. Auto pysyy turvallisesti siinä, ja rengas tai vanne sieltä nyt on irti. Erittäin siisti orkkisvanne näyttäisi olevan kyllä, joo. Jarruja vähän tutkin, niin näyttäisi ainakin siltä, että näillä ei ole kyllä hetkeä jarruteltu, ja jarrut pitäisi itse asiassa ilmata tästä, mutta se on sitten jonkin ajan murhe, ei tähän keskustella sen enempää. Kunhan täällä nyt kaikki näyttäisi suunnilleen olevan vähän ehjiä. Tuolla on toi tukivarsi vai mikä tää osa nyt onkaan, niin tuolla näyttäisi toi pusla olevan vähän ehkä kärsinyt jo. Ja täällä muutenkin alkaa olemaan kyllä vähän korroosiovaurioita, mutta aika jännä. Huomasin, että tuollahan on vetoakseli tuolla. Ja mun käsittääkseni tämän pitäisi olla takavetoinen auto, että onko tää nelikko vai onko tää etuveto. En oikein tiedä, sitten täytyy tutkia, että onko tuolla takanakin sitten kardaani vai mikä homma tää nyt on. Nyt täytyisi nostaa tää rengas kädin lavalle ja käydä täyttämässä se ilmalla ja sitten alkaa etsiä sitä paikkaa. Tää rengashan on käytössä ihan uusi. Niin en usko, että tässä nyt mitään isompaa vauriota on, että todennäköisesti siihen on vaan, jos on hiekka tai soratiellä tullut pieni reikä ja sen takia se nyt sitten vuotaa tyhjäksi. Nyt on rengas mintissä ja sinne toisen takarenkaaseenkin laitoin vähän tuommoista pienestä säiliöstä ilmaa. Ja nyt sillä kelpaa ajella, eli pitäisi auto vaan lyödä käyntiin, siellä akku taas paikallaan. Oikein hieno varoitusvalo tuolla ovessa ja nyt pitäisi vaan iskeä tää vekotienään tulille. Ja sitten laittaa tähänkin aurinkoiseen paikkaan vähän sulamaan, koska tässä on tosiaan tätä hometta nyt ilmeisesti. Saattaa olla pelkkää likaa, mutta kyllä se vähän homeelta näyttää. Eli sitten kun auto saa kokonaan kuivaksi ja lämpimäksi, niin homehan kuolee sitten näitä pinnoilta. Nyt on ainakin 5 metriä liikkunut tämä buikki edelliseltä leposijaltaan. Ainut ongelma tässä on se, että tässä laitteessa ei oikeasti ole jarruja. En onneksi ihan ajanut tuonne seinään asti. Lähdin peruttaa, niin noin takajarrut oli vähän jumissa. Mä ajattelin, että voi vitsi. Mutta sitten otin autoa vähän eteenpäin ja ne jarrut aukesi tuolta takaakin. Eli nyt ei mikään rengas enää jumita. Huhuu, täällä sitä mennään mökkitiellä buikilla, morjes! Eli paljon en uskalla täällä ajaa, koska tässä ei tosiaan ne jarrut toimi sitten yhtään. Siis menee suoraan polin pohjaan, mutta kyllä täällä pystyy täällä ajelemaan. Vaihteesta tuntuisi toimimaan, kun tää liikkuu eteen ja liikkuu taaksepäinkin. Tää on sitä vapautta kyllä vanhalla tällaisella amerikkalaisella luksusautolla täällä mökkitiellä kruisalla. Vähän tässä on ehkä hommaa, tästä just jos näkee tullilla sen läpi, mutta no. Laitetaan täältä käsijarru päälle. Nyt voi varmaan turvallisin mielin poistua autosta. Rengas kuulostas vuotavan, mutta no. Sellainen peli kyseessä.